500 tonnia. Tämä määrä ruokaa tuhlataan Euroopassa tämän videon aikana. Joka vuosi 88 miljoonaa tonnia ruokaa, viidesosa Euroopan tuotannosta, päätyy jätteeksi. Mitä jos ruokahävikkiä ei tulisikaan? Tässä on Mateo. Tässä on hänen koulunsa, hänen ruokalansa ja tässä on hänen lautasensa. Mateon lautanen näytti ennen tältä. Sen jälkeen, kun Katalonian aluehallinto alkoi tukea Campos Estelan Punnitse ja ajattele -hanketta, Mateo ei edelleenkään pidä herneistä, mutta katso hänen lautastaan nyt. Se on melkein tyhjä. Joka päivä Mateo ja hänen koulukaverinsa punnitsevat ruokansa ennen ja jälkeen ruokailun. Tämän Eco Waste for Food-hankettakin innoittaneen käytännön avulla lapset ymmärtävät, kuinka paljon ruokaa he tuhlaavat, ja tutkivat mahdollisia ratkaisuja yhdessä kokkien, opettajien ja vanhempien kanssa. Tämän hankkeen ansiosta arviolta 75 tonnia vähemmän ruokaa päätyy Kataloniassa päivittäin jätteeksi. Aluehallinnolle tämä merkitsee taloudellisempaa resurssien käyttöä sekä pienempää ympäristövaikutusta. Tämän kokeilun tulokset inspiroivat myös muita Eco Waste for Food-hankkeen kumppaneita, kuten italialaista Ferraran kaupunkia. Se toi mallin kahteen kaupungin kouluun, joissa 30 opettajaa ja 350 oppilasta osallistui kokeiluun. Kaupunki aikoo jatkaa kokeilua. Eco Waste for Food-hankkeeseen on osallistunut 7 eurooppalaista alue- ja paikallishallintoa, tavoitteenaan ruokahävikin torjuminen. Vaihtamalla kokemuksia sidosryhmien kesken, kaikki hankkeeseen osallistuneet ovat voineet tunnistaa mahdollisuuksia omalla alueellaan ja tehdä oman toimintasuunnitelmansa ruokahävikin vähentämiseksi. Eco Waste for Food-hankkeen tukemat toimenpiteet kattavat koko ruokaketjun lähtien tuotannosta ja päätyen kuluttajan ruokapöytään. Punnitse ja ajattele -hanke keskittyy kansalaisten opettamiseen lasten kautta. Muut hankekumppanit keskittyivät käsittelemään ruokahävikkiä hyödyntämällä käyttökelvottomina pidettyjä tuotteita yhteistyössä paikallisten yritysten kanssa, tukemalla digitaalisten sovellusten kehittämistä tai aktivoimalla toimenpiteitä kiertotalouden edistämiseksi ja kehittämiseksi. Vuodesta 2017 lähtien Eco Waste for Food-hanke on tukenut yli 40 aloitetta alueellisella tai paikallisella tasolla. Nämä aloitteet ovat edistäneet tehokkaampaa resurssien käyttöä sekä vastanneet yhteiskunnallisiin ja ympäristöongelmiin. Hankkeen aikana jokainen hankekumppani kokosi paikallisen sidosryhmän ideoimaan yhdessä ruokahävikin torjuntakeinoja ja myös toteuttamaan niitä. Hankekumppaneiden jaetut kokemukset laajentavat Euroopan tasolla ymmärrystä maailmanlaajuisesta ruokahävikkihaasteesta. Eco Waste for Food-hanke on ohjannut hankkeeseen osallistuneita toimijoita huolellisempaan ruokaresurssien käyttöön. Hankkeen toimijat ovat täysin Euroopan unionin vihreän kehityksen ohjelman ja pellolta pöytään -strategian tavoitteiden mukaisia. Kun uusia alueiden kehittämisohjelmia vuosille 2021-2027 suunnitellaan, on aika siirtyä ruokajätteen vähentämisestä sen minimointiin.